PPV. 2 kertaa 25 ja pelataan sitten vielä loppuaika. Ja... Boksi paitsio tuttuu yhtään. Antaa paitsio alkaa vasta viivasta. Katsotaan jos tulee paitsio, niin käydään niitä läpi tilanteen mukaan jos tulee ja jos tarvii. Niin. Tehdään näistä musta aloittaa kun on valmiin. Euron puolelle aloittaa. Se voi olla ihan mikä vaan. Alivasti. Se voi olla ihan mikä vaan. Vesveri. Mennään. Mä laitan tuossa kellon käyntiin. Ja sinne tukeen mukaan! Voisi olla tuki mukana, niin sitten siinä olisi voinut olla... Joo, ei kato. Se on semmoista fressiä kaveria. Tonne joku leikkaa, käy kattelee, antakaa sille sivurajan antajalle. Tai Valkoinen viiva. liikuu. Joo, piin kans liikettä. Niin sanoi mulle tuomari aikaisemmin tavallaan. Ai joo. Ota Peetu vaan. Pysy mukana. Se on kentällä. En varma. Siis en tiedä muuttuuko se. Kysypä Jannelta. On se toi valkoinen kun toi noin. Päästään vaan. Ropi mukaan. Anna painetta vielä Peetuille, lopeta! Peetu tiivistää, just hyvä. Nyt voi ottaa vähän leveyttä, Peetu sinne mukaan. Okei. Muotoa heti, älkääkö ihmettelee. Tila pois rohkeasti vaan. Keskikenttä kiinni. Siihen vaan rohkeasti Viljan puhetta. Kaapu mukaan. Nostakaa. Syöttö suutia nyt pojat. Ajoikin. Laitetaan pitkin vaan Jimi. Yes. Hyvä levitys Jimi. Oliver Jan ylös jo. Kato rauhassa vaihtoehdot. Liikkukaa. Siellä liikkukaa, antakaa vaihtoehtoja liikkeellä. Jimi kavenna vähän. Kopin kasvoi vähän liikkuu, muista se kolmio. Mitä? En mä kertonut. Ensin vaihdetaan 2. 2 kerrallaan vaihdetaan.
Kerro ja penkun paikan sit kun on seuraava päivä. Tää huolipuolella te kaikki huolella. Huolella riistot jätkää. Hyvin tuli vasta. Odota, vaihto, Peetu, vaihto. Vaihdetaan. Varmaan lentävä. Anna paine niin taas sitten se. Seuraava. Se kun on 4 vaihtoa. Lähä Onni tonne noin mukaan. Siihen Roki, ihan hana. Kuki mukaan, ota me Onni mukaan, auttaa. Jes. Hyvä oli Roki. Ja sit merkkaat jokainen. Ja rohkeasti. Halu pallo takaisin. Siihen William. Ota vaan. Tila pois. Noin. Jankkaapa, tuu pallon alle. Painetaan samalla. Arni, Niki, vaihto. Meidän heitolla mennään. Ja Jan, mene eteenpäin jo. Puhetta kuka ottaa? Ja anna painetta vaan. Nyt on vaikea pallo. Vie tila pois. Jatka. Oli pojat. Merkkaa heti. Tippumetriä tolppien välissä ja hakee kaveri. Käden ja Anna paine Jimi. Nyt kovaa alas William. Pysy mukana. Hyvä Juho. Raali Kaapo. Sitten mennään, käännä vaan ja mene. Ota Eliasta hanat. Vielä vaan. Tästä suuntia, hyvä. No taas muotoon, selkä kääntyy. Houkuta. Anselmi, tuu vähän esiin sieltä kaverin selän takaa, että sulle voi syöttää siinä välein. Ja vielä! Sit Onni! Komea veto Onni! Hyvä duuni pojat, hyvä pressi! Tuntia pojat. Mukava Onni. Onni. Kuuntele vaan. Ja heti kun pallo osuu maahan, niin peli käy. Ihan vapaa peli käy. Heti kun tää pallo osuu maahan. No niin. Okei. Se on ihana kohde. Niin.
liiku sinne alle. Penkku pitäisi olla alempana. Kyllä. Sä voit kävellä sieltä. 9.30 seuraava. Kalle. Nyt on oikein. Nyt kauli. Joo se. Vaihto nopea. Penkku haippaa se oma tontti. Emil ei sun tarvitse pitää sitä. Voit mennä vähän keskellä. Tiedät missä se kaveri on. Kyllä et sä näet sen jätkää, ketä sä vartioit. Siinä on sama mikä pelipaikka. Niin Jimi ja Oliver hoitaa sen keskustaan. niin. Ihan sama. Tossa seuraavaksi kun jos löydät siitä puolta laitetaan seuraavaksi. Niin jos meillä on vastustajalla on nuori kattu, niin se kummalle puolelle se syöttää. Jos se syöttää vaikka tällä puolella, se pitää oikein. Hyvä on. Vielä on. Vielä on vaan. Peitä lappuun ja rohkea. Kin. Pois vaan. Niin, Laidat vähän kavenna. niin se laitapakin tehtävä on se vastustajan laitakin. Nousta niin ylös, se vastustajan laita, jos se Hei, painetta keskikenttä! niin silloin Jos Oliver ei jaksa juosta sitten täältä vaihtoa. siihen laittaa. Tehdään Ei duunia. kiinni, mutta silleen Sanoin tästä kaikille. vastustaja katsoo, että ei voi syöttää, kun se on Voidaan käveleen tulla perässä. semmoinen vinkki. On se sama kummalla puolella. Iske Juhasi. Onni. Ja vielä. Otan ne vaan. Loppuun. Yes. Puhetta pojat ja liikettä. Vielä Juho. Minkkinen voitti pronssi. Suvi Minkkinen. Nyt on pysy mukana. Juokse vaan. Loppu. Robin. Hieno passi, Jimi. Hyvä, Jimi. Toivo. Pelaa. Joo. Puhetta. Kunnon Emil. Ota vielä. Yes. Ja vielä. Lapia, apuja Emilille siihen. Hyvä Vilja. Laida lopulla, Hyvä Vilja. Pelissä! Jimi eteenpäin. Näin päin. Pet. Vähän liikaa. Meillä on boksi paitsi. Sikaa. Suora syöttö vastustajasta. Ja pallo pestellä. Auta pallosta liikkeelle, nyt vähän seisoskellaan ja kävellään, mihin suuntaan me halutaan pojat pelata. Jos niitä aukeaa keskelle aukeaa sulle tilaa. Niki. Jos sulle aukeaa tuohon keskelle tilaa, kuljetaan tempulla se tila ja sit syö. Ennen kuin tulee se massa. Mutta jos sulla on koko kenttä joku paikka. Pelataan! Peitä loppuu rohkeasti. Hyvä oli Jimi. Ota vielä. Penkku, hyvä Jimi. Kannattaa olla liikkeessä, kun mennään. Laidat tiputa taas pikkasen. Emil Penkku vähän alemmas. Jan hoitaa ylhäällä sen prässin. Vähän meni suunnan pieleen. Siinä on hyvä. Ei voi hedetäkään Williamia. Jimi vähän keskemmällä. Emil siinä on kans hyvä. Ei tarvi mennä leveämään. Sä kerkeet juosta väliin. Mä putsin puoli minuuttia. Seuraavasta omasta pois. Joo, mä oon kipeäkin samalla. Kisoihin Sitten mennään tuki mukaan. Sinne Elias vaan rohkeasti. Hyvä syö! Kulun. Yksinpelissä ja kahdessa ja yhden pelissä.
Kukaan ei kato heitä. Tuplamestari. Eikö ole niin toisin? Tehtiin maan. Oliko se siellä takatalla? Juho! No, täytyy katsoa uusinta. Se oli hyvä kulma takatolpalla. Mun mielestä se oli onnistunut. Pitää katsoa. Onneksi meillä on taltiointi onneksi. Punainen nostaa, heti vaan! Oho, nyt tulee lujaa. Oi, pysäyttäkää se. Sitten mennään, käännetään suuntaan. Yes! Ja kaikki jätkät alaspäin. Tulla. Seuraa Emil takaa nouseva kaveri. Seuraatte. Jatka liikettä, älä pysähdy. Tunnusta maalin puolelta Emil. Maali ja sen kaverin välillä. Ja haluu pallo heti takaisin. Tähän on Se on kyllä hyvin säästöistä. Nyt on Niivi tilaa. Kuljeta vaan. Lähin vaan pallo oli sekin. Jaksa. Nosta sinne. Ja joo se. hyvä maltti. Ja siinä. On jo, ota vaan. On jo. Me vaan. Yes. Taas tän tää Ja nyt. vauhdissa. Niin. Me rokeasti vähän kiinni. Vielä, mutta paine sinne. Oi. Nyt siitä kävi sillä lailla, että Emil kun veti, niin täällä toinen pelaaja oli täällä. Paitsi jos se käykää valmentajan kää läpi, mikä se oli. Siinä ei ollut kahta pelaajaa alapuolella. Vapaa boksu saa olla boksissa, minkä tahansa boksista, jos haluaa ottaa eteenpäin. Nyt laidat vähän kaventaa. Venkku Emil vähän lähemmäs keskustaa. Kenttäpelaaja saa olla vapaa. Emil vähän lähemmäs keskustaa. Hyvä. Sitten Robin. Tee vaan koko ajan siellä. Sitten pelattavaksi. Arni maalin puolelta se kaveri. Ja Nikin kanssa, se kaveri siinä. Yes. Reagoi. Toi Jimi tilaa. Ota toi ulos. Ja lähin kiinni. Vie tila pois. Hyvä veto Emil. Hieno oli. Seuraavasta menee Kaapoja. Pojan periaatteessa. 17.42. Tulee vähän sitä Aina vaan. sieltä yhden tila. Yksi brassia tukee. Vielä. Jatka. Hyvä Elio. Ja sitten reagoi. Elias taas mukaan. Vai Robin? Paine vaan Jani, paine vaan. Hyvä. Anna mennä vaan. Hyvä yritys oli Jani. Loppuun Antti Noissa. Hyvä. Ja Niki Harju taas. Selkeästi merkit kumpi on kumma. Ota vähän lämpöä. Kato täällä vähän yrittelee jälkeen. Ei sais mennä vastustajalle. Onni. Tee hirveästi liikettä täällä, että se kaveri näkee. Emil voi vähän mennä keskemmällä. Sun laidalla on kaveri. Nyt tiiviiksi, kun ei oo palloa vielä.
luontainen Emil, kärki. pudota pikkasen digin tueksi tuohon. Täällä on kaveri ihan yksin. Tiputat vähän sinne Jimi, menet vähän keskemmälle. Me vaan Emil maalin puolella. Auta Williamia liikkeellä koko ajan. Yes. Hyvä heitto William. 19,5 seuraavasta. Oliver kunnolla. Hyvä. Menoja kärin. Jan eteenpäin. Oliver eteenpäin. Hyvä TPV. Ja vielä. Reagoi. Riemi Sulo. Anna paine vaan. Hyvä Toivo. Hyvä puhelu. Tiiviiksi. No mennään yhdessä. Hyvä Joose. Laidat putoon mukaan pakene avuksi. Penkku lähemmän maaliin kaveri. Reagoi heti alaspäin. Jaksa vielä hetki. Eteenpäin lujaa. Pääsee ihan vapaasti yhteen. Oho. Vaihdetaan samalla. Jan ja Jimi. Joku olisi täällä, älkää roisiko. Nyt suundat keskelle siihen kavereita. Ja siihen kiinni. Vielä vaan onni. Tarjonnikin on. Vielä. Mene. Sulla on Kaapo vielä. Hyvä. Jatka vielä prässiin. Hyvä idea. Asemi auta siinä, jos päästetään, niin autat Kaapoa noista. Kenelle se oli? Reagoi. Vaihdetaan Robin. Okei. Vähän Emil keskemmälle. Ihan vähän keskemmälle. Jonni. Sitten Emilille tuki, kun menee prässiin. Anselmi vähän auttaa siihen. Tänne näin vaan. Siinä on tuka. Yes. Anna leveytää Elias. Ja Oliver. No mennään vaan. Anselmi. Emil, Oliver. Kuka huilaa? Arni, me keskikentälle. Myöskin sisään. 2,5 minuuttia niin. Ja tauko. Oliver, nyt oli parempaa. Hyvä. Ja Emil, loistaa vielä. Lisää. Anna Emil. Prässi sinne vastaan. Emil. Reagoi. Jousi loppuun. Jatka liikettä. Peitä loppuun. Oli Anselmi takalle. Niki ja Jouski voitte viedä vähän peliä lähemmäs sinne. Toinen jää vähän varmistaa, toinen menee vähän lähemmäs. Kulma aukalla. Altuun Kalle rohkeasti. Hei, tuokaa jätkät taas pakka lähemmä tänne, ettei pääse nopeasti. Hyvä heitto oli. Juhu siihen rohkea. Kalle. Vielä vaan. Pois, ajat sitä kasasta. Onni. Anna leveyttä vähän tänne laitaa.
Onni, tänne. Kallekaan mennä vähän keskemmälle. Vähän keskemmälle. Yes. Ei nyt siitä, vaikka kaveri pelaisikin vain. Ylös vai Juho? Varo pesku selkä. Oikein oli kohdalla. Hyvin menee. Puhetta, rauhaa. Päin. Nikisä ja Anselmia nostelee sieltä. Osaako pillistä? Vedä Nikisä. Heikku maalille, mene Otetaan maalille. pillistä. Kyllä se on ihan vapaa. Tuleeko muuri? Kaapo, nosta maalille vaan. Nosta vaan siihen boksin rajalle. Ja sit karat sisään. Arni ja Kaapo ajatte siellä maalivahdin eteen sitä veosta, jos sylkee siihen. Älä mene paitsioon. Sit kun pallo lähtee. Puolella. Taikka joku erätauko. Pari minuutin tauko, eikö niin? Joka feitä reippaasti. Kuuluu asiaan. Tää peli on. 2-2. Saanko mä olla voin mä olla laittaa? Niin missä? Se on jossain siinä. En puolista. Mä olin. Mä oon teillä. Kaikki on. Mä menen kentälle. Kuka maalisi? No vähän. Kuka maalisi? Kuka maalisi? En minä. Oikea laita Eemi, keskeltä Liimi, Kalle vasella. Meneekö Jousa tähän? Ja sitten niin... Sillä jatketaan. Jousa on vessassa. Pari juttua. Kuka kuuntelee? Jos mennään tuossa keskellä. Jos on punainen siellä. Ottakaa taakse, kierrättäkää sen seinän toisella puolella. Jommata kummalta puolella. Pelatkaa sinne sen seinän taakse. Se kaikki se pois pitää. Myös sen taakse, mikä tuossa on pyörinä. Älkää lähtekö ajaa siitä, missä ei kukaan. Jos me menemme... Ei se ole sama. Toi eka maali. Sen jälkeen meidän. Miten se Rubin näin? Siinä on rytetty jo. Jokela laitoilla jos on ihan selkeä näkyy, jos laiturilla on Mä olin siellä. Tuokaa pöt vielä tänne nopeasti. Hei. Silloin kun vastustaja saa pallon, niin heti se tilapuolta. Tämä arvokonta se vastustaja tekee. Vastustaja haluaa kuitenkin tulla meidän maalia kohti, eikö niin? Se ruokkuu se tilapuolta. Kertokaa, että hei, Vilja on nyt vaan sinne rohkeasti, jos ei välttämättä hoksaa. Mukakohan se ottaa. Kertokaa. Eemi oikea laita. Peetu. Kalle vasen. Hyvä. Ja kaikki yhdessä puolustaa. Muuten sama kuin äsken. Nythän Kaaren sinne toiselle puolen viivalle. Joose meni maaliin. Niin Onni oikea laitapakki, Toivo keskipakkina, Rasmus vasen pakki, Elias oikea laita, Juho keskellä, Peetu vasen laita, Robin kärki. Entäs minä? Sä olet päädyssä. Me vaihdellaan, Vilja, vaihdellaan 5 minuutin välein. Saadaan hyvin peliaikaa kaikki. Niin, syöttö. Varsinkin omilla alueilla kannattaa muutamalla kosketuksella päästä sitten hallittajan palloon ja sitten voidaan olla niitä Ronaldoja tuolla vastustajan lähellä. No voidaanko mennä jos... Muuten hyvä, jatketaan vaan samalla. Kyllä vai, jääkö Vilja? Pakisto. Noin. Nosta sitä linjaa jo heti. Nostakaa vaan.
Pidä. Emil Ei eteenpäin. mitään sitten. Pelin alle. Anselmi eteenpäin vaan kärkenä. Eteenpäin. Kattokaa kaverin liikkeet. Laita Petkili. Ja sitten mennään. Tässä pelissä valkoinen kiivas soitaan pitää sitten. Hyvä. Ei mitään pojat. Muistakaa omalla alalla, kun vastustaja painostaa, niin ihan muutamaa kosketuksella pallo vaan liikkeelle nopeammin. Päästään pelaamaan. Anselmi prässi vaan siinä Liinuksen kanssa. Anna tuki siinä Liinuksen tuun. Näin, siitä pystyy. Oikein menee. Vielä. Mennään vielä. Peetu reagoi. Yes. Hienoa. Peito loppuun. Hyvä Anselmi. Pari piirua alaspäin. Hyvä prässi Liinuksen. Liinut vähän keskemmälle, niin Emil tulee siihen sun paikalle ja ottaa sen laidan. Sä pidät sen keskustella. Näin. Emil tiedät missä kaveri hiippailee. Vaan Emil tulee kaikki karkuun. Joo, se. Siihen väliin. Hyvä. Petu! Saat sen! Ja puolustaa. Pallo liikkuu Anselmi mukaan. Ja Juha. Rauha Jotki. Rasmus. Tuu vaan leveyteen tässä kohtaa. Arnia ja Asmi. Juho! Toivo. Liinut älä. Jos menee vastustajalle nyt. Petu! Peli on sitten hyvä. Ja tiiviiksi. Pojat. Reagoi. Digipaikka. Te voitte vaihtaa puolia kyllä. Oi, hieno passi oli jätkää. Pidä paine! Hyvä Toivo. Hyvä Liinus, hyvä Jimi. Tuolla Anselmi. Silloin katsot, että jalat valmiit sitten kun menet kentälle. Taas ovat paikat. Ota se Käy vaan Emil, tuu vaan Liinuksen tueksi siihen prässiin. Hyvä. Sitten vaihtuu. Hyvä. Mennään. Vähän. Ei ainakaan syödä sellaista. Vai ihan hyvin menee. Pelissä. Liikkeitä sit. Heitolla Limppu, heitolla. Musta, joo, Ylärvi hetki. Painettavaa. Uno. 4,5 kiloa seuraavasta vaihtoa. Älä loppuun asti Nikipaine. Pelaa. Hyvä oli Niki. Seuraavasta mennään. Niki, vie rohkeammin tossa vaan annat mennä, kun sulla on noin paljon tilaa. 20. Käydä keskikenttä ottaa sun paikan. Jimi, nouse vaan.
Vaihdetaan Elias. Seuraavasta omasta Jani ja Arni. Semi William. Jan vasen laita. Ja Arni menee sinne. Päivätyö ei ole vielä ohitte, mutta laitetaan pidemmän. Anselmi mukaan prässiin. Reagoi. Toivo rohkeasti. Hyvä yritys. Jatka liike. Rasmus. Jatka vielä. Emil lähemmäs lippua sinne. Hyvä. Hyvä oli Kalle. Liidutkaa mennä vähän. Emil, kato vähän tänne. Tippuu tänne selän taas. Tuu mukana. Hei, syötä tulkia äijä. Kalle. Ottakaa mukana. Niki merkkaa sieltä selän takaa ja kaveri kerkkaa. Joskin kanssa selkeä merkki. Ettei jää sinne tyhjiin. Nyt pojat tulee kiinni. Anselmi, pyydä heti sinne. Menen mukaan kasvahan sinne puolustaan. Kalle, heito. Ja uudestaan Anselmi lippu siihen Jimi kanssa. Masku heittää teille. Ja linjan taakse. Sitten mennään rohkeen. Vielä. Levitä laidat tuohon keskeen syöttöön. Hyvä oli. Kikitä Odota Ylärvi, vaihdetaan. Niki, tuu. Ja Kalle, vaihto. Vasemmalta heittoja. Kari kiinni. Muista heitolla. Ei se mitään. Ari, tuvaa. Keskikenttä nää kontrolliin. Sun on Ari, sun on. Kierrä vaan sieltä. Lippu paikkaa, Ari nousee. Hoita vaan Ari. Sielläkin. Hyvä. Yes. Ansel, miten liikkeitä Emil voi heittää sulle? Nyt lippu ylöspäin vähän. Nouse vaan Elias ylös ja vähän. Ois! Rasmus! Hyvä Robin! Taistele! Pelataan. Valmiina. Hyvä, meille tulee. Heittele vaan lippuun. Emil, laitaa pitkin vaan ylös. Muista lippuun, heitä se tyhjä tila. Onni takaa! Mennään vaan, päästäkää. Joo, mennään vaan. Ottakaa nyt jatketaan adasta. Kierrätä palloa. Hyvin menee. Ari, tue vie Joskia. Oli puolella. Hyvä. Joski. Oliver Kaapo valmiiksi. Oliver keskikenttään. Kaapo. Kärki. Painetta! Linus me vähän lähemmät tukea sinne. Hyvä Joski. Vaihdetaan nopee. Laidalle se tuki, että pystyy auttamaan sitä prässiä. Kuka se oli? Toivo. Toivo. Seuraavasta omasta taantua.
Vielä vaan Robin. Vielä. Me vaan William sinne keskustaa kohti. Jes. Pidä se kaveri. Hyvä Juho. Yes. Ja haluaa heti pallo takaisin. Anna painetta. Hyvä William. Huoli. Tuva. Näuli. Päälle jo, anna tuli boksiin tulla. Hyvä. Hyvä vielä. Just näin. Rauha. Pakit kattoo, jos sinne jää joku roikkuu. Älä lähde liian linnasta, että se oskia yksin. Jää kärkkyy. Painetta! Sitten vaan puheella. Ota toi Petu. Sitten nopea heitto. Jimi oli William, siinä tonne. keskellä. Teidän täytyy olla noissa. Joo, Unonen heittää. Ei voi kaveri ottaa noin helppoa haltuun siinä keskellä. Robin liike. Näitä. Rasmus. Pelaa. Rasmus, kaikki ok? Yes. William. Painetta vaan. Käänny. Hyvä Williami. Hyvä. Hyvä Rasse. Alapuolelle merkkaa. Pakit boksi haltuun, keskikenttä tuet siihen pakkien eteen. Vähän alempaa Jimmy, vaan hei, tuki! Ja vielä. Rohkeasti vaan tila pois. Yes. Vielä. Jatkakaa. kunnolla jätkät eteenpäin ja sain vaan kiinni. Robin, hyvä Petu. Mä vielä Jimi. Hyvä. Hyvä Robin. Tai Jonski. Puhe. Nyt ei oo ketään musta. Yksi paine. Hyvä Rasse. Tee se. Ei muuten ollut. Se oli rajalla. Niin, se kyllä siellä sisällä ehkä ollut. Vähän odotetaan boksipaikin, joka on siellä viivan nyt. Eli oltiin niin sanotusti boksissa. Ei se mitään. Petu, ota toi. Se oli hieno viime. Ja vielä aina se. Pelaa loppuun. Puolustaa. Hyvä Juho. Hyvä syöttö. Hyvä tee, PV! Rasmus. Nopeasti vaihto. Ja vasen laitapakki. Hyvä Rasse. Hyvä. Hienosti meni. Siinä on mun edessä. Hieno sijoitus. Selvä reitti. Mä sanon siitä. Jatka painetta. Ja mennään yhdessä. Hei, tulla. Saapuu Oliver, alaspäin.
Anna paine sinne, Liinus, Paavo yhdessä. Yhdessä. Hyvä. Ja anna leveyttä, Juha. Noihin. Ja vielä. Kiertää koko lentokenttä. Oilla. Mihin suuntaan puolustetaan? Jatka pressi vielä! Mutta se pallo pysähti siihen. Jäädä yhdessä kädellä. Anna paine heti. Kovaa. Jaksa. Kattokaa tää laita. Täytyy tulla. Lähin kiinni pallollisia. Kiinni. Emil eteenpäin noista. Rajoisti. Pysyykö limppu? Mennään. Laituri. Leveyttä heti. Yes, Lemon! Vedä! Yes! Jiri. Oliver, voitto. Emil, voitto. Keskikäytällä limpukaveri. Heti tila pois. Otat Peetu siitä. Nosta. Robin näytti esimerkkiä, nostakaa rohkeasti vaanostilanteissa se kenttä. Hyvä Sitten mennään yhdessä. Peetu mukaan. Kulma. Jontti huilaa. Kalle. Tuu Jontti ottaa hapea. Peetu, nyt ihan täysin. Hieno juoksu. Vielä vaan. Ota Peetu vankila pois. Katsotaan hetken aikaa. Kato Miki heti sieltä. Miki eteenpäin. Miki mene eteenpäin vaan. Minuutin. Otetaan se käsi tällä kertaa. Siitä vaan pari. Voi ottaa vähän sen. Lippu maalille, anna Niki nostelee sieltä laidalta. Ja hyvä, saa antaa kovaa. Anna mennä vaan. Seuraa kaverin liikeellä, seuraa pelkkää palloa. Ei, riistetään noin. Ja Peetu mukaan. On se hyvä keskikentä. Robin! Toivo! Ja nyt Peetu. Mennään vaan. Käännä. Järvi. Hyvä Juho! Eva, kaapo itse maalille. Se on ollut samassa järjestyksessä. Vielä prässätään. Ja mennään. Mukaan vaan Elias. Vaihdetaan vähän. Peetu. Tullaan. Joka jatkaa alaspäin. Robin! Robin! Maalipo! Muotoon nopea, käännä selkää. Vastaan nopea.
jossa kaikki haluaa tulla se vastustajan oman maalin väliin. Nyt me vähän hölkättiin omaa maalia kohti kostautua, eikö? Pelataan vielä. Mennään. Painetta vaan. Kalle. Mä ymmärrän, kun väittää nyt verratut. Ei mitään. Kalle, tiputa vähän. Tiputa sinne oma paikka. Sanoin varmaan jo kolmas kerta. Annin viereen. Hyvä. Niki kans maalin puolelta kuuluu. Maalin puolelta se kaveri. Maalin puolelta. Tässä on vielä yksi erä jäljellä. Totta kai. Arvi pyydät siihen, joten mahtuu. Otetaan huolellisesti se maalikohta, että on boksissa palloja paikallaan. Mistä vaan uusi maalikohta. Uudestaan. Robin, houkuta vaan, älä lähde vielä. Ei mitään. Hyvä. Toivo, pysy siinä. Yes. Ota Robin. Okei, Rasmus menee. Toivo nostaa. Yes. Laida läppu! Otetaan tällä kerralla. Se oli kukahan siinä paini hänen kanssaan. Se oli ihan suht ok paini, mutta se oli vähän selän puolella. Tällä ihan pikkuisen täällä olkapäin takana. Veikku kolppien väliin. Tästä näin vapaasti. Pillistä mennä. Arvi, pallo Arveli, menkää tuohon mihin Pekka näyttää kohdalla. Anselmi siihen. Anni siihen. Pekan eteen siihen. Noin. Jimi täältä, tää 9. Tuu tänne päin. Jimi ottaa se, hyvä. Kaapo vähän alempaa siellä kaveri. Alempaa. Pillistä vasta. Jatkaa katsomaan. Kauheeta. Hyvä Robin! Hieno veto. Ei kannata. Tässä oli maali. Ekan aikana. Mennään vaan. Hyvä Onni! Jaksaa vielä! Seuraavasta vaihtoehtoa. Paine vaan, paine! Palataan. Antuu Pekku. Vielä! Pelaa vaan loppuun. Juha päälle vaan! Hyvä TPV! Hyvä Toivo! Lähellä Niki. Vaihdetaan. Pieni tauko, eiks niin? Hei, pelataan loppuun. Juuri näin. Ai se meni. Oliko se Anseli säätästä? Se vapaa-pakko vai niin? Siinä ois voinut olla ihan kiertämässä. Just oli. Aina joskus tulee. No aina ihan pikkusen olkapää tällä. Se on ihan oikein pelaa. Ei siinä mitään. Jos se viehdyttää joku tein. Syöräytetään taas se vaihtoehto. Se on hyvä, että voi ihminen. Kenen tavoite menee? Onko meilläkin täynnä? Kalle Joski pakkiparina. Emil oikealla. Anseli Perjänen keskikenttä. Niki vasen laita liivassa. Onko noista vähän mieltä? Mä menen
Hei, tulkaa kuuntelemaan. Semmoinen 20 sekuntia aikaa. No niin, hyvä. Poja, tossa justiin kun se vastustaja saa, niin missä se on se vastustaja laadalla? Niin kuin tekin olette. Siellä keskusta, niin se edellinen maa, mistä se tuli? Niin tuliko se siitä, että kun vastustaja sai pallon, ja sitten me vähän hölkättiin omaa maalia kohti, niin heti vastustaja. Eikä hyvän puolustuksen kautta. Vaikka 28 on toinen. Me ehditään varmaan pelaa sen yhteen. Sitten se duuni sinne alas. 25. Pitää seuraava 25 minuuttia. Laittakaa kaikki miehet sen kentälle. Halukkaa puolustaa oikeasti omaa maata. Vastustella palloa. Ja siinä on täysin tehdä. Kommunikoikaa vähän enemmän, että hei, jos kaveri on lähimpänä pallolle, ei huomaa. Ottaa se pallo pois. Me kylkeen kiinni, palloon kiinni. Luokkeen se tila pois. Vähän kattelette, että mitä se kaveri tekee, mitä se haluaa. Kalle Jonski kentällä pakkana aiemmin. Eikö se halua tulla sitten meidän maalia kohti ja tekemään? Joo. Niin sen takia se lähtee. Niin hakee. Se vastustaa. Kiitos. Tulkaa Ari. Iskee niin, tai sitten vielä oikeasti tilaa. Tullaan vähän ennen puolta. Mä huuran kun tämmösen minuutti tai 2, mä huuran sitten. Niin. Vähän ennen puolta lopetellaan. Joo. Elikkä sieltä Peetaminen Haakkeeseen laitetaan ensin vaihtoon. William meni maaliin, niin sen verran vielä sinne. Nyt on hyvä aikaa miettiä, millä te lähdette. On yhdestä pois. William meni nyt on. Noin. Eikä Peetu oikein toivo. Aloitetaan taas Elias oikealla. Ruho, Peetu, Robi. Vaihdetaan sitten. Mennään hyvä. Sitten hei vikaan mennään. Okei, sä oot oikea laita. Oikea laita. Nyt kakkosta. Peetu, Toivo, Rasius, Juho, Peetu. Tänne tulee joukko. Hyvä. Huutakaa. Eli mä olin tää. Tulkaa hyökkää nopeasti tänne. Viimeinen aloitus on täällä, että on kiinni. Punainen aloitus. Lippu viivalta. Janne, mitä mä Metsi Viiduksen takaa päästä. Lius tekee sen käyn. Joo, se tonne puolelle. Selustan tuet siihen. Ei vaan Peetu. Vaihtakaa paikkaa jo. Vie. Pysy mukana. Jes, hyvä Kalle. Meno, Riinus, meno. Hyvä paini. Ei mitään väistämättä edessä. Hyvä Kalle. Elis mukaan. Hyvä Elias. Ja vielä Robi. Kiihdytä mukaan. Tyhjiin tiloihin. Ja pysy vauhdissa. Asenni VTP vaan. Lähin kiinni. Vähän arvottiin pojat. Kaiva vielä, hyvä oli. Miinus. Hyvä kierto, juuri näin. Arni ja Jimi peruuttakaa palvelua. Se on sivuilla.
usko vastustajalla tiiviiksi. Hyvä poika. Hyvä TPV, jaksaa! Nyt on keskellä. Liinus antaa ekan paine Anselmin penkku. Tuette se Liinuksen selusta, otatte ne irtopallon. Noin, mennään. Siihen. Hyvä. Me istumaan, niin mä Ja tiiviiksi. Keskustakin. Niin. Ja Oliver viivalle lähdetään siitä. Penkku ota vähän tänne leveyteen, tarjoaa helpon Oliverin. Kato Oliver penkku siitä vielä. Kalle on kanssa. Tiivistäkää sitä keskustaa vielä. Penkku. Tossa. Voit mennä vähän keskemmälle tossa silleen, että jos se tulee laitaan, niin isket sitten vasta. Saadaan sitä keskustaa kiinni enemmän. Ota toi vaan. Oot siellä lähimpänä. Tila pois. Paine vaan lippuun. Jes. Paniikkiin. Liinukselle tuki. Tu vou dizer, não sei que não vai fazer. Rohkeasti siihen, älä jää kattelee. Tuki. Hyvä. Kyllä on lippu. Liinus, se vähän ottaa pakkia sinne keskemmälle. Lukee sinne Kalle ja Jonssi. Heittää siihen selustaan ja alat siihen. Kalle peruuta vähän, älä nosta itse vaan peruuta siellä, se boksi on sun valtakunnan. Hyvä. Vielä eteen. Hyvä Kalle. Merkkaa. Ja sitten mennään rohkeasti. Joo, mutta Saapo menee oikein sellainen keskikentälle. Sieltä tuli keskikentälle. Tarjoa Kalle heittää suuntaan. Messi, jos ei heidetä, siitä pallo tehokkaasti eteen. Joo, mutta sä lähdet pelaa tuossa, et sä lähdet kiertelee liikaa maaliin. Vaan sä pelaat eteen. Ja sit sä tuut tänne vaihtoon, jos homma ei onnistu. Emil vaihto, Anselmi vaihto. Jimi, Saapo. Mennään. Keskellä. Ota Oliver hetki, että saadaan vaihdon. Lippu vähän esiin siellä. Jimi esiin kanssa. Et pystyy syöttämään niihin väleihin.
väliin. Se väliin, siellä väliin oikein. Saako eteenpäin? Ja nyt tulee pois pajoja, rohkeasti. Vielä. Ja nyt mennään. Ja ota heti pallon takaisin. Ota Elias vaan loppuun asti. Vielä. Pallo eteenpäin vaan nois Viki. Syöttö suuntiin Kaapolle. Nyt käänny peli. Mä Jooseen. Pelaa vielä, Kalle, pelaa vielä. Pelaa alaspäin, Kalle Naapu. Pelaa. Tuva. Maapi. Ei ollut. Siitä vähän ikään kuin kampista. Sitä vapaa. Saa pillistä pojat. Tähän palloon. Punaisille. Merkkaa pallon alle. Punaisille. Pallon alle Joke. Viki, lasket sinne laidalle. Saanko mennä heti oppii? Renkku alaspäin, lähi ihmeespäin, Kaapu alaspäin. Ja täällä pitäisi olla sun paineistamassa. Kajoski. Alipuolelta puolustaa. Rasmus. Ja Nopea vaihto. Salle sinne Joskin viereen. Vappu kuntoon, Kimi kuntoon, pallon alle. Oliver Malminen, siellä tulee suoraan ihan varmaan. Hyvä Rasmus. Renkku edetä. Ja tolpalla. Yes. Siihen Onni. Nyt kova. Hyvä Juho. Hyvä duuni oli Onni. Kajoski. Järäppeli ja lähellä. Kimi auttaa sitä keskikettää pekkuun. Kaapo tasapainota sitä kaverin kohdalla. Otetaan toisen takaisin. Vielä Onni, rohkeasti. Se reagoidaan. Puhetta. Ota vaan. Pekku, tuo alaspäin vaan. Onni, tuu boksipaitsiosta pois. Yes. Nyt mennään. Tavallaan ihan hyvä aika vaihtaa, niin selvästi ja fiksu Seuraava katko. Niin. Nyt on tilaa. Ei jos loppuun päästä. Hyvä Jose. Samalla kun menee Sämeet Kuva Onni alas kas. Puolustaa. Onni puolustaa. Sämeet penkun päälle ensin. Yes. Siellä on pari kaveria. Nyt on 2-1 Joosella. Joski pääsee huilaan hetki. Kallen kanssa pakissa. Keskikenttä. Joo, Pekku on keskikenttä. Älä kattele, lähi kiinni. Me vaan Peetu sinne. Yes, hyvä. Vielä. Syöttö suuntia. Pois! Hyvä Peetu.
Kalle, vielä taittele itselle sen. Jes. Hyvä liike, Kalle. Saatu leveyttä. Hyvä oli. Hyvä idea. Seuraavasta omasta Arnia toi. Kaapo, kavenna vähän kesken. Hyvä Jimi. Ota vielä ite. Sit vaan menoks vaan. Siitä. Ei, vielä koroille. Ei tukkalle siitä, loistavaa. Vaihto, Robin. Vaihto. Viedään Kaapo ja Jimi vähän lähemmäs peliä tonne. Auttakaa täältä topparia. Kaapo. Auta Joskia vähän alempaa. Hyvä Joski. Hyvä. Ja siihen rekaan mene. Pallon alle Jan, pallon alle. Pekku kans, keskikenttä haltuun. Ja nyt sinne vaan. Hei, tullaan ulospäin. Sitä mennä. Yes. Maali. Hyvä Elias. Tuu nyt tänne näin ensin. Meillä on 10 No niin, sitten Arni, mut mennään. Joo, sanon vähän mennä puoltaan. Levitä Jimi, levitä. Täältä pystyy pelaamaan. Yes. Hyvä Onni. Hyvä Onni, jaksaa rohkeasti vaan. Laitaa pitkin ylös, Kaapo, laitaa pitkin ylös. Tuu vielä Kalle. Nikille tuki, jos menee, Nikille tuki. Hyvä Kaapo. Mene vaan! Juha Paikki. Mene vaan. Vaihdetaan ihan justiin. Pääs siihen. Niki. Mä en tiedä. No se on nyt oikein. Ota vielä Niki. Vaihdetaan Toivo. Siitä omat paikat. Omat paikat teki! Vasenta. Hyvä Toivo. Tule alaspäin, hei täällä on 2 purasta, nää ei voi olla yksin täällä. Tule. Kaapo ottaa ekaa, Kalle toka. Tullaan, Kalle, maalin puolelta. Kalle, selä takaisin, ekaa. Nyt mennään. Siihen vaan. Ota Onni. Onni juoksi. Hyvä, noin justiinsa. Kiitos. Selostaa jätkää. Siellä on vaan Robin. Hyvä oli. Hyvin nähty. Laitaa pitkin jätkää. Takapiin. Kaapo, vaihto. Pekku sisään. Sitten vaan käännä selkä, on valmiina jo. Houkuta kaveri. Keskusta umpeen, ota Elias vaan tiiviimmäksi. Sitten vaan tila pois. Halu pallo. Sitten linjataan, Niki, mennään. Punaisen kartan jälkeen saadaan. Joski, me vähän siihen. Tää oli kyllä seuraavasta. Arni, haltuvia! Rässiä tuki! Esiin Niki kunnolla. Vaihdetaan samalla. Odota!
odota. Veikko, odota. Jan, vaihto. Ja sitten... Niki, vaihto. Hyvä. Emil sinne laidalle. Ei oo mukaan. Katsotaan, pidä valmius säkin, jos tulee jotain. Ei tuu! Hyvä, Jimi. Mene. Hyvä. Ei tuu! Niitä vaan. Ai Maari! Elia, vaihdetaan. Hieno passi, Jimi. Tsemppiä TPV. Keskikättä tue sit Liinuksen prässiin. Arni, Jimi, menkää jo kaarelle. Kaarelle. Ja nypyrä. Sit mennään. Liinukselle suuri siihen. Ja näihin mennään. Näihin. Tää oli. Emil, lujaa kiinni. Pienestä kiinni. Tai se 7. Tää on Anni. Tää pois vaan. Jimi, jätä vähän, jos Jonski nousee. Jää pakit vähän. Anselmin kaveri. Saat vielä Jonskisen. Sitten mennään yhdessä. Toka. Prässää vielä. Hyvä Jimi. Lippu, tee duunia vielä. Jaksaa tehdä vielä. Tästä nyt pelaisi. Tarvitaan sitä kontaktia. Lippu Valle itse. Se vieläkin huomaa. Hyvä yritys. Jaksaa vielä Liina. Niki. Valmiina vielä. Sitten pelaajia semmosia. Pano selkää. Hyvä on servi. Osalla niin itsepäin siellä, niin jää vähän sitten sinne. Tee vielä töitä, hyvä Lippu. Musta mukaan. Jimi, levy. Kato, Jimi sieltä levy. Loistavaa Arnia, ite mukaan. Sinä vaan Peetu, ota tila pois. Peetu, mene vaan. Ota tila pois. Teitä loppuu, hyvä. Ei päässytkään. Maskista vetoa. Vielä pois vaan! Peitä, rohkeasti. Joose. Lippu, tuu nopea vaihto. Joose, vaihto. Sinne heti prässiin, Niki. Pari minuuttia vielä. Mä katson, että sulla on jalkapaino. Tässä tuli yksi paino siihen. Keskikäyttä. Kato sielusta! Maalikuvalta on suonusta. Hyvä. Mennään, ehtii vielä pojat tekee. Vielä jaksaa hetken. Itsekin olla siinä painopiste tavallaan niinku. Ota pallo takaisin. Lainalta mukaan! Ota Juho vaan tila pois. Vastustaja tulee blokkaa helposti, sit just sä itsekin on vähän siinä. Anselmi, pudota kaveriksi siihen. Hyvä Toivo. Jonski seuraa. Arni maalin puolelta. Hyvä. Emil Suro. Anna mennä vaan. Hyvä Elias. Vielä. Penksuu, Jimi leveyttää. Hyvä Benjamin. Jaksaa tuosta vielä. Hyvä Elias. Hyvä. Jimi tuhuilaa vielä. Saapo. Jan, se vielä. Rosse, me olos! Emil, tuhuilaa kahtia. Jan, vasen laita. Vasen laita. Vetoja itse vaan noissa. Ihan sama paikka. Sun pitää tulla alas! Hyvä Peetu. Tavallikin se. Ota Toivo tila pois. Jonski Ansumi merkattaa siellä takaa se kaveri. Kaiva Lippu. Kaiva vielä. Tonni mukaan. Sun on. Arni. Puhe.
6-4. Vai